tämähän ihan lastenlaite. Mä veikkaan, että mä oon ollut tässä se kerran pari. Ja mä muistan, että tää ei oo hirveen hurja. Toi meidän laite on todellakin hurjempi. Ja mulla ei oo hirveen isot odotukset tähän. Onko sulla? Mitä? Hirveen isot odotukset tähän. Ei, varmaan vauhtima toki on hurjempi. Täällä varmaan kummonen on. Niin. Katsotaan. Okei, täällä on paljon kovempaa! Ihan beisit. Ei tässä mitistä. Oikeesti aika paha. Tää niin kuin... Okei, tää on ihan ok. Aika hurja, mut ei yhtä hurja ja hyvä kuin hype. Joo, tää oli vähän hurjempi kuin mitä mä odotin. Mulla valuu kyyneleet. Häh, eikö se ollutkaan ihan löysä? Ei ollut. Joo, oli vähän hurjempi meno. Aika nopea. Meillä on toki niin kuin pidempi laite. Joten mä sanoisin, että meidänkin laite on vieläkin yhtä hurja, vähän hurjempi. Mutta en mä kyllä odottanut, että mulla olisi ihan kyyneleet alkanut valua tuolla reissulla. Ja se olisi tervetuloa tälle kanavalle. Ei tästä mitään. No niin, tervetuloa kaikille. Tähän menee kova. Se on tervetuloa Särkänniemen kantti kertaa kanttiin. Maa vauhti alkaa työmaa-autoille sallittu. Täällä mennään työmaa-auto Fordilla. Tässä me nähdään vettä. Kyllä, vettä. Vettä, kaunista vettä. Ja seuraavaksi mä en oikeastaan itse asiassa tiedä mitä täällä on tulossa, mutta... Tästä pieni loivu, mutta tänne näin, ja sitten ollaankin täällä jo jossain ihme pöpelikössä täällä kaiken näköistä puutarhurille riittäis hommaa täällä nimittäin. Täällä näyttää olevan, täällä on kuule, ja siellä on siili ilman vettä tiellä tienposkessa, ja no niin, hei, nyt onkin paha. Nyt näyttää kyllä vähän mutkikkaalta tieltä, ja me lähestytään jotain tällaista, että voidaan tippua jostain. Et tässä kannattaa pitää kovasti sitten kiinni. Nyt onkin paha, kato autolla, tässä on kato kääntymisvaara. Seuraavaksi on ollut ihan kulka tuolla, mikä tää muuten on? Näsijärvi, onko? Ollaanko oikeassa? Meillä on pieniä mutkia matkassa. Kirjaimellisesti. Loivamutka ja näin se pyörii. Ja siellä on karuselli, hieno nähtävyys. Autoilijat, hei, tervehdys kaikille! Mikäs teillä on meininki siellä? No, ei oo mitään hätää. Tää siis kuuluu siis tähän. No niin, nyt on joku tilanne päällä. Autossa näyttää olevan jotain vikaa. Tää ei oikein toimi ollenkaan. Hidastu vauhti jonkun verran. Ja jonkun rätiseekin tämä klassikko laite. Mä niin kuin sieltä tulee pojatkin takaa. Ja sit tiukka käännös tänne. Ja täältä puiden alta. Ja siellä ajavat autot ilman kuskeja. Hei, 200 viimeiseen mutkaan. No niin, ja sit me ollaan saavuttu takas lähtöpisteeseen. Niin kuin varmaan kaikki voidaan olla samaa mieltä, nähtiin paljon kaikkea erilaista. Muutama villi eläin, tiukkoja mutkia. Ja oli aika vaarallinen reitti. Toivottavasti kaikki nyt on fine. Kenellekään jäänyt traumoja? Ei. No niin, hyvä.
Ja näin me saavutaan paikalle. Kiitos kaikille käynnistä, tervetuloa uudelleen. No, siellä ei ollut ihan hirveästi selostettavaa, joten mun mielestä mä improvisoin aika hyvin, ainakin omasta mielestäni. Ja mä uskon, että mä vakuutin mun matkustajat. 5-5. 5-5. Oli kaunista vettä. We'll be right back.